Jahas, se olisi maanantai. Edessä taas uusi ihana viikko. Mä tossa hommasin tämmösen pienen potskin. Haluatteko lähteä koeajolle? Sanoisinko, että kohtalaisen kokoinen vene. Oi herran jestas. Tässä kyllä taittaa Teemu Selänteenkin ja Kimi Räikkösen paalit jäädä kakkoseksi. On nimittäin ihan semmonen kuhtalaisen kokoinen. Kyllä tää on jo melkein laiva. Ei oo vene enää. Kenenkähän on tämmöinen? Hienous, upeus, ei vitsi. Joo. Se mahtaa olla, että näitä ei ihan tämmöisiä laitteita ostella ykkös. Kymmenillä tuhansilla eikä ykkös sadoilla tuhansilla, puhutaan ehkä jo miljoonista. Sieltä löytyy todennäköisesti vaikka minkälaisia hienouksia. On kyllä. Hulppea on laite. Siinä on täytynyt elämässä jotain oikein tehdä, jos tämmöisen saa hommattua. Ellei sitten voita jossain Eurochatbotissa 100 miljoonaa. Tai perintönä saa älyttömiä summia, mutta kyllä. Kelee pois ajella. No en tiedä kyllä kehtaisinko, uskaltaisinko lähteä ajelemaan, mutta kyllä kyydissä kelpaisi ainakin olla. Olisi kyllä mukava päästä käymään tuolla sisällä, mutta ehkäpä en nyt kumminkaan ala tunkeilemaan. Sunseeker. Joo, ihan kohtalaisen näköinen ja kokoinen paatti. Keli on tämmönen hieman pilvinen, aurinko kylläkin paistelee välillä aina. Katsokaa mitenkä kimaltelee järven pinta. On ihan mukava päivä. Mukava ilma aloittaa taas uusi ihana viikko. Mitäs siellä on kanavani katselijat tämmöisestä? Tämmöisestä laitteesta. Noi kämpät on muuten hyvällä paikalla. Saattaa neliöhintakin olla kohdillaan, niin sanotusti. Tässäpä ei tämä kummempia, tämmöinen pienoinen muonan tai pätkä. Kiasina lukee Cinderella Noel 2. Tämäkin on varmaan joitain tuhansia maksaa tämä vene. Mut joo, nyt. Kivahan laitetaan käydä katselemassa, mutta ei uskalla eikä tarvitse edes haaveillakaan. Ei osamaksullakaan, eikä osamaksullakaan. Jotenka minä lähden jatkamaan nyt matkaa ja palataan maan pinnalle. Hyvää maanantain jatkoa kaikille. Moi moi!